me laulin. Oletko sinä hengissä? Siltä näyttää. Miten sinä selvisit? Täällä on puhuttu ihan varmaan, että osasto Salmi on mennyt viimeiseen mieheen. Mie olen se viimeinen. Mitäs Aino? Kovasti se on surru. Luultiin kuolleeksi. En me sieltä varmaan olisi jaksanut takas tullakaan. Mutta kun tuli luvanneeksi. Sitä sodassa sattuu paljon ja äkkiä. Muutama viikko tai yksi yö. Maailma näyttää ihan erilaiselta kuin ennen. Siellä kun suon silmässä makas ja kaikki oli mennyt. Mutta ihmeestä sitä vaan elämässä roikkuu kiinni, kun on yksikin ihminen. Jos olisi ollut pyssy tässä käden ulottuvilla. Varmaan olisin ampunut. Pyssy on minulla. Lupasin Jaakolle, että vahdin sinun pyykkäämisesi. Ja taas tulee puheita. Mitä me puheessa välitetään? Et sinä tietenkään. Sinähän olet lääkäri. Jumalasta seuraava. Mutta minä olen Lotta. Kohta ne lähettää minut pääajeltuna kotiin. Miksei sitten nautita joka hetkestä? Aurinko paistaa. Vesi kimaltaa. Ryssätkin antaa olla rauhassa. Älä viitsi. Minä olen ajatellut... Sinä olet naimisissa. En minä halua ruveta miksikään sotaheilaksi. Hyvä on. Lähdetään sinulle ehdollasi sinun tahteesi. Mitä se Lotta haluaa? Jos tohtori soutaisi huuhtelemaan minun kanssa nämä huovat tuolla keskemmälle. Ei näe tässä rantavedessä miksikään tuu. Salmen Lauri perkele. Voitto kato. Haamu täällä. Kyllä minä luissani tiesin, Voitto. Että ei Lauri sinne jää happanemaan. Tulee kun kerkiä. Jo tulikaan. Jäätkö saunumaan? Katsotaan nyt. Herra isä! Onks hän Salmen Lauri? Eikä. Onko Aino siellä? Aino? Eikö lie tuolla rannassa pyykillä? Jos mie käy hakemassa. Ei, kyllä mie itse. Vois varmaan pitää, että Ainoa vähän valmistaa. Joskus kun tunteet on oikein solmussa, siihen auta kun äkkisi vallus. Näkki tulee ja vie! No, eikö se Aino enää ollutkaan siellä rannassa? Ei. Täytyy lähteä tukikohtaan. Kai ne antaa sulle nyt
Vähän isomman loma. Semmosen revohkan jälkeen. Kaikki lomat on peruutettu. Näyttö siellä takana vähän semmoselta, että kohta rytisee. Joo. Minkä asia? Teillekin voi tulla äkki lähtö. Terve. Sanotaanko terveisiä? Ei. Semmosta se on tämän sodan kanssa. Pakko on joka päivä takertua siihen, mikä on elämä. Sairaalassa varsinkin. Sitä ei auta ruveta kuolleita itkemään. Kato nyt taas, miten ne on myllänneet tankeilla ton notkon. Vaikka tosta olisi päässyt kallion kautta sivusta. Sitä vaan pitää kerätä elämä vaikka sirpaleista. Puhuit siihen Sainon kanssa. Sillä oli muuta tekemistä. Pitää puhua sitten joskus. Puhumatta ei saa lähteä. Itse asiassa mitä sanoit, että vesi on lämmintä. No, Miss Lauria. Kuka? Lauri. Salmen Lasse. Mä oon tullut vähän aikaa sitten Lilja Kyytel sinua kassomaan. Jallu sanoi, että sä olet pyykillä. Eikö hän löytäntäkään? Lasse lähti takaisin tukikohtaan. Aino nyt karkaa. Pappilaan. Tukikohtaan. Lauri on elossa. Ei siellä ollut kuin päivystäjä, kun äsken poikkesi. Niille tuli hälytys. No no. Ei ne varmaan kauas ehdi. Kohta kuulemma. Rytisee. Aino. Se näki meidät rannassa. Se ei tullut sanomaan mitään. Kulta pieni, mehän ollaan. Lauri on elossa. Tajuatko? En minä voi. Sinun kanssasi. Minä en halua elämältä mitään muuta kuin sinut. Hälytys! Sieltä tulee kymmeniä koneita! Kaksi, kolme, nyt.
vittiin nukkumaan pariksi tunniksi. Jaakko käski tulla tänne. Katosta on tullut sirpaleita läpi. Mitä kello on? En mieti. Ja minun kello pysähtyi jo eilen. Täytyy mennä. Täältä on lähteä. Linjat murtuu koska tahansa. Torstai. 3. päivää ollaan keskityksessä. Muutkin vetäytyy jo. JSP:t on kohta nurkalla. Sytän täällä. Mitä hyötyä siitä on, jos me kaikki kuollaan? Toimiston nurkka on jo sortunut. Ilmari! Korsuun leikkaamaan siellä. Siellä on kaikki valmiina. Siellä on laveri. Ne pysytään täällä! Sinä olet vaan väsynyt. Mene lepäämään. Ja me Jaakon ja Erkin kanssa on... Minä olen tämän sairaalan päällikkö! Kannan vastuun. Älä sinä sekaannut tähän. Sinä jätät minut kuitenkin.
jätä, jos nyt tulet. Pysyt. Aina. Pysyn. Täytyisi amputoida kyynärlaista. Sitten amputoidaan. Lauri on kirvesmies. Älä anna sen kuolla. Ei ollut muuta mahdollisuutta. Siihen tuli kuolio. Miksi ette tappanut? Siellä lupasit. Ei meillä Erikin kanssa mitään ole. Mitä sulla on enää väliä? Pojat jäi sinne. Nyt se tulee. Tulee kättä. Sinä olet hengissä. Ollaan molemmat. Eikö se? Lauri.
Teillä on tunti aikaa lastata potilaat autoihin. Tarkemmat evakuointiohjeet antaa ylilääkäri. Laitetaan autolle tilaa Porrasmäelle. Ilmari, mitä me nyt tehdään? Se ei onnistu. Meillä on just leikattu niin huonoja potilaita. Ei voida lähteä ennen kuin... Vasta leikatut viedään Korsuun. Ne leikatut, jotka voidaan siirtää, pannaan ambulanssiin. Loput osastoita linja-autoihin, jos niitä nyt saadaan. Ilmari on oikeassa. Sillä on aika monta, joita ei voi vielä siirtää. Minä jään Korsuun hoitamaan niitä. Veka saa tulla hakemaan meidät sitten huomenna. Entä jos Ryssä tulee tästä läpi? Tulet sitten hakemaan meidät jo ensi yönä. Aino ja Elli, menkää pukemaan ykköseltä kaikki. Minä ja Anna-Liisa puetaan kakkonen. Erik, saa pakata lääkkeet ja instrumentit. Minä jään Korsuun. Eikä te voi jättää tän ilman lääkäriä. Etkö sinä yksin selviäisi kumminkaan? Onko muita vapaaehtoisia? Minä. Me voittokoiren kanssa jäädään kumminkin tänne. Ei kuulkaa, kyllä tämä nyt menee aivan mahdottomaksi, jos tuo Ainokin jää tänne Ryssän jalkoihin. Aino lähtee nyt heti ja... Enkä lähde! Mie tunnen paikat kiinni. Menkää työn muiden mukaan. Mie voi ihan hyvin jäädä Erikkiä ohjattaa avittamaan. Sanon nyt sinä, Ilmari, nuolle flikolle. No te niitä tänne jätetä. Mä oon vanha akka ja tervavesiis keitetty mulle. On aivan sama. Eikö se ole ihan sama, kuka jää ja kuka lähtee? Eihän kukaan enää ole turvassa missään. Antaa Marjatan päättää. Sehän täällä määräilee muutenkin. Veka! Autoihin pitää rakentaa välipohja. Saadaan enempi paaria. Mulla on sopivaa lautaa. Anna mie jää, eihän Aino pysty. Jonkun on pakko pitää huolta potilaista. Ilmari ja Anna-Liisa on ihan lopussa. Linja-autot tuli. No, se on lähtenyt. Ei perkeleitä enää maadu. Viedään takaisin Korsuun. Mie jää. Lassi. Ei. Kyllä me täältä selvitään, lapsuuta. Voitte enää pidetään susta huolta. Ambulanssi ei pääse läpi. Te kaksi voisitte lähteä vielä yrittämään länteen. Ja sinä jäisit potilaiden kanssa tänne. Ei missään tapauksessa. Joko me kaikki lähdetään. Tai sitten... Ja sitten ei lähde kukaan. Hakekaa nyt helvetissä vettä sinne! Jallu meni just hakemaan. Thank you.
Tappajat! Saatana! Ei kuolemassa pelota kuin kipu. Ja se, että äiti jää suremaan. Minä en jaksa enää tapella. Ei edes vihata. Yrittäisit nukkua. Sen kun jaksasit, että rakastat. Särkeekö käsi? Kuuntele. Suojatulta. Ryssä on tulossa. Lupasivat lähettää ambulanssi heti, kun vaan voivat. Se ei ole päässyt läpi. Parempi tehdä jotain, kuin jäädä tänne loukkoon kuolemaan. Täytyy lähteä rantoja pitkin länteen. Menkää te naiset salmen mukaan. Minä jään poikien kanssa tänne. Eikö potilaita voi kantaa mukana? Montakaa jäljellä? Kohta enää kaksi. Taavitsani kuoli just äsken ja haveri menee eksitukseen ennen iltaa. Ei niitä voi raahata maastossa. Miksei voi? Odotetaan iltaa ja lähdetään. Voisi se onnistuakin. Jos löytää sopiva reitti, te lähdette. Minä jään haverin kanssa tänne. Ja kuolisitte kumpikin. Että sitten. Miksi minäkin sais kaatua sankarina? Jumalauta, Erik. Yhtään potilasta ei jätetä tänne kuolemaan. Ei se voi tätä jättää Jallua yksi. Tällä kävelee enää metriäkään. Lilja! Miten sinä pääsit lähtemään? Ja musta on korvia niin kuin Ilmari sanoi, että olette vielä täällä. Olisin tullut ambulanssille, mutta yhtään ei löytynyt tähän hätään. Missä Ryssä on? Otahan nyt. Kun te olette tuossa, niin niitä on molemmin puoli, tuossa ja tuossa. Yrittävät kiertää järven ja vetää pussin umpeen. Rantaa pitkin ehkä pääsystä, jos olisi vene. Missä on linjat? Omat on järven toisessa päässä. Siihen yritetään saada asemat pystyyn, muuten Ryssä painaa Viipuriin ja Turkuun asti. Pannaas potilaat autoon. Jaksatko? Jos Erik antaisi piikin. Ei tarvitse. Pidä sinä huolta pojista. Aino, sinä lähdet mukaan. Lauri menee autoon. Se on haavuttunut. Ilman minua ne ampuu teidät suon laitaan. Lilja, myö yrittää järven yli, jos saadaan vene. Muuten rantaa. Sano niille, että me ollaan tulossa. Sitten vasta perille. Tänne jäätiin. Pappilarannassa on sissivene.
Oikeastaan tosta niemen poikki. Tulkaa! Nouse! Minä jään tähän. Menkää te. Ehtii sitä kuolla myöhemminkin. Nyt mentiin. Клади с одного патрона, боеприпасы беречь. Марченко, ты там с пулеметом почаще по сторонам оглядывайся. Тут их еще довольно много. Se on viety. Eerik, auta! Päiväksi. Tässä ollaan kuin lautasella. Ei jaksa iltaa. Onko noi omia? Ei me sinne selvitä kuitenkaan. Pysytään vaan matalana. Minä melon. Ah!
Vittu! Älä ammu, se on Lotta. Pannaanko tämä Turun vai vaunu vai mitkä? Turkuun! Kyllä Sissi selviää. Tässä on lippu. Kiitos. Entä se lupaus? Mikä lupaus? Taivas repeää ja pilvet kylvää kuolemaa. Kun taivas repeää ja tuhkaks muuttuu isänmaa. Liekkeihin jää, unelmat nää etulinjoihin johtaa. Tie kohtalon monituntematon toisensa kohtaa. Kun
taivas repeää, on poissa kaikki entinen. Kun taivas repeää, jää jäljelle vain huominen. Katseiden silta, viimeinen ilta on ehkä tää. Sanoja vailla, varjojen mailla vain hetki jää.